Tervetuloa Työttömän ensiapupaketin pariin. Koko pakettiin voit tutustua osoitteessa www.tuottomanensiapu.fi ja esimerkiksi Tatsi ry:n Instagramin kautta. Ja otetaan todella mielellämme vastaan kokemuksia ja kommentteja ja palautetta näistä meidän podcast-jaksoista. Kaikki jaksot ovat kuunneltavissa Spotifyssa ja toivottavasti näistä on oikein paljon iloa ja hyötyä ja ehkä jotain ajatuksiakin herää. Tämän päivän aiheena meillä on työnhaku, muutosneuvottelut ja se, miten siihen työnhaun äärelle saattaa tulla. Ja tänään minun, Peppi Tervo-Hiltulan Työttömien AY-jäsenten tukiyhdistys ry:n toiminnanjohtajan kanssa täällä on keskustelemassa Saija Koskensalmi, asiantuntija Suomen mielenterveys ry:stä. Tervetuloa Saija. Kiitos. Hei vaan kaikille. Meillä on ollut tämmöinen työryhmä, joka on tehnyt työttömän ensipapakettia ja sen puitteissa ollaan myöskin näitä podcast-jaksojen henkilöitä tänne koottu. Ja tänään ehkä voitaisiin aloittaa siitä, että minkä tyyppiset asiat saa aikaan sitä, että ihmiset lähtee vaihtamaan työtä, niin päästään siitä sitten sujuvasti sinne työnhaun puolelle, koska aika moni työelämänsä aikana päätyy hakemaan töitä, joutuu hakemaan töitä. Reilussa vähemmistössä ovat he kovaääniset, jotka sanovat, että aina on löytynyt töitä, aina on saanut sen työn, minkä on hakenut, tai apua, mä en ole koskaan hakenut töitä. Ja ehkä ensimmäinen semmoinen murrettava myytti voisi olla tänään, että suurin osa hakee töitä, eikö vaan? Kyllä. Ja ehkä tästä niin jatkoa, että meillä kaikilla tai monella on kokemusta siitä, niin kyllä se on kaiken kaikkiaan positiivinen kokemus sitten, kun on niin hyväksynyt sen. Toisaalta siinä voi olla sellaisia vetotekijöitä, että mä kaipaan muutosta mun elämään, mun työelämään. Ja eihän sitä harvoin, joskus tietysti tulee näitä suoraan tarjotaakin, että hei, että se voisi olla meille hyvä. Tai että meillä olisi tällainen tarjolla, että kiinnostaisiko. Mutta usein se vaatii sitä niin omaakin pohdintaa siitä, että nyt mä haluan muutosta, mä haluan tehdä jotakin muuta. Ja se on siinä mielessä niin positiivinen mahdollisuus, kun pitää silmiä auki ja miettiä, mitä on tarjolla ja mitä mä itse ehkä haluan. Onko se tämä oman nykyisen työpaikan sisällä työpaikan vaihto vai haluanko todella lähteä jonnekin muualle? Ja ehkä kaiken kaikkiaan siihen työnhakuun liittyy semmoinen jotenkin ehkä sopivasti semmoinen jäävuoriajattelu, että sekä ne syyt, jotka ehkä saa miettiä sitä työn lähtemistä, mutta myöskin se, että mitä sä itse tiedät itsestäsi tai voit kertoa itsestäsi ulospäin, niin ainahan jää ihmisestä aika paljon niin kuin näkemätöntä ja kokematonta, vaikka tuntisit kuinka hyvin ihmisen. Ja sitä myöden voi ehkä ajatella, että ei myöskään siellä välttämättä nykyisellä työpaikallakaan tunneta sitä koko osaamista, mitä ihmisellä on, tai niitä toiveita, mitä oman työuran suhteen on. Ja toisaalta mehän aika herkästi fakkiudutaan niihin, mitä me ollaan aikaisemmin tehty, mistä meidät tunnetaan. Ja ne on jo niin kuin esimerkiksi niitä hetkiä, kun voi tulla sellainen tunne, että no nyt mä kaipaisin jo jotain uutta. Kyllä, se on jännä, että miten me itsekin luodaan niitä raja-aitoja toisaalta itsellemme ja ehkä itse nähdä sitä omaa osaamista, mitä meillä on. Et se on niin kuin ehkä sellainen haaste, että jos työpaikalla ei näistä asioista keskustella tai ei ole kollegaa tai työkaverien kanssa keskustella, niin voi syntyä semmoisia harhoja, että no mä oon osaan nää ja tää sujuu multa ja mun osaaminen on tätä enkä mitään muuta pysty oppimaan. Niin jotenkin meidän pitäisi myös semmoista tukea, että me kannustetaan näkemään sitä omaa osaamista ja kollegan ja työkaverin osaamista, koska se tekee meille hyvää myös, että kun saadaan sitä viestiä, sitä ymmärrystä, että mä osaan ja pystyn tässä työssä, mä onnistun tässä työssä, mä voisin tätä osaamista käyttää ehkä tulevaisuudessa muissa töissäkin sitten. Niin jotenkin tuntuu, että Suomessa on aika pitkään ollut sellainen ajatus, että se oma osaaminen pitää vakan alla, että ei saa liikaa kehua itteensä eikä saa ylpistyä, vaikka tällaisessa niin kuin muuttuneessa työelämässä muistelisin joskus lukeneeni semmoisen faktan, että ihminen toimii työuransa aikana 7 eri alalla ja vähintään 14 eri työnimikkeessä, niin kuin nykytyöelämässä, niin
sehän tarkoittaa, että sulla pitää jatkuvasti olla jonkunlainen skouppi siitä, mitä sä voit ja mitä sä osaat, jotta sä voit niin kuin myöskin muuntautua sitten seuraavaksi osaajaksi. Esimerkiksi jos alan työt päättyvät, tulee mieleen esimerkiksi postijakelun vähentyminen, pankkitoimihenkilöiden vähentyminen, sihteerityön vähentyminen. Eli tavallaan se, että tarvitaan sitä semmoista kuuluisaa resilienssiä, termi, jota en ehkä erityisesti itse rakasta, koska se on jotenkin kauhean vaikea selittää. Mutta että ainakin sitä osaamisen tunnistamista tarvitaan ja sitä semmoista joustavuutta nähdä niitä omaa osaamista myös muissa ympäristöissä ja muissa tehtävissä. Ja sehän on meille joskus vaikeaa, varsinkin jos me työskennellään työpaikassa, missä ei tämmöistä myönteistä palautetta kauheasti jaeta tai niistä onnistumisista ei keskustella tai ei välitetä sitä tietoa, jos esimerkiksi asiakkaalta on tullut myönteistä palautetta, työntekijä itse ei saakaan sitä tietoa. Tai sitten me puhutaan mieliäryys ja paljon myös psykologisesta turvallisuudesta työpaikalla ja siihenhän liittyy se, että me voidaan antaa semmoista myönteistä palautetta, mutta myös sitten asiallisesti nostaa esille ehkä niitä pieniä mokia ja virheitä, mitä itse kullekin siellä tapahtuu ja sitä kautta, kun me oikeastaan myös voitaisiin keskustella siitä, että miten sä näitä töitä teet ja voisiko näitä tehdä vähän eri tavalla, niin voitaisiin myös sitä osaamisen kokemusta vahvistaa ja sitä, että me ei kukaan olla täydellinen tässä tilanteessa. Meillä kaikki osataan aika paljonkin, mutta me voitaisiin aina sitä vahvistaa. Ja niin kuin sä sanoit just, että kun työelämähän on niin kovassa muutoksessa ja todella me kaikki joudutaan omassa työssämme muuttumaan ja oppimaan uusia asioita, niin me voitaisiin sitä tukea sitten, että me oltaisiin tämmöisiä joustavia myös. Ja meillä olisi semmoinen perususko siihen, että mä pystyn myös muuttumaan tässä ja hankkimaan uutta osaamista ja käyttää sitä vanhaa osaamista vähän eri tavalla. Me puhuttiin eräässä podcastin jaksossa resursseista ja taloudesta ja siitä, mitä on. Ja tavallaan ehkä tähän voisi nostaa sellaisen ajatuksen siitä, että meillä jokaisella on työmarkkina-arvoa. Ja se oma työmarkkina-arvohan on nimenomaan ihmisen omaa. Ja kun puhuit tuosta esimerkiksi työpaikan psykologisesta turvallisuudesta, niin monestihan ajatellaan, että pitää olla ja pitääkin olla työnantajalle lojaali. Mutta sehän ei ole pois lojaaliudesta, että jos sä pohdiskelet sitä sun omaa työmarkkina-arvoa ja sitä, mihin suuntaan sä olisit menossa, missä sä haluaisit kehittyä. Ja joskus se tarkoittaa sitä, että ehkä täytyy hakeutua johonkin toisiin tehtäviin voidakseen kehittyä ja että se oma arvo kasvaa. Eli se on myöskin tämmöistä talouden hallintaa lainausmerkeissä, jos näin voi sanoa, että huolehtii siitä omasta työmarkkina-arvosta ja ainahan se ei onnistu talon sisällä. Joo, toi on tosi tärkeä näkökulma ja myös se, että työnantajien kannattaisi tukea sitä, että me työntekijät siellä kehitytään ja opitaan ja huolehditaan siitä omasta osaamisesta, että joku on joskus sanonut, että mitä tapahtuu työpaikalla tai joku. Se menee suunnilleen näin, että mitä jos koulutamme heitä ja he lähtevät. Aivan, joo. Ja se jatkokysymys kuuluu, että mitä jos emme ja he jäävät. Ja se liittyy siihen yrityksen kilpailukykyyn ja siihen, minkälaista osaamispotentiaalia myöskin yrityksessä on. Ja varmaan tämmöinen osaamispotentiaalinen ymmärtäminen on vielä joissain paikoissa haastavaakin. Ja esimerkiksi kun miettii sitä, että minkälaisia jatkokoulutuksia, minkälaisia talon sisäistä koulutusta tarjotaan eri työpaikoilla ja työssä kehittymistä, niin siinä on valtavasti alakohtaisia eroja. Mä luulen, että se on ehkä semmoinen yksi tärkeä myöskin, että niissä paikoissa, missä ei työnantaja aktiivisesti kouluta työntekijöitä, niin niissä se osaamispotentiaalin huomaaminen ja kehittyminen ja haltuunottaminen on ehkä heikompaa kuin niissä paikoissa, joissa on erilaisia koulutuksia tai kehittymisen malleja rakennettu sisään siihen. Mutta sitten on tärkeää myös ajatella, että me itse jotenkin ajattelen sillä tavalla, että itse monissa töissä tai kaikissa töissä me voidaan oppia tekemällä sitä työtä tai vähän muokkaamalla sitä omaa työtä, tekemällä työtä vähän eri tavalla tai ehkä olemassa vuorovaikutuksessa kollegojen kanssa vähän eri tavalla. Eli se osaamisen kehittyminen tapahtuu sitä työtä tehdessä, että ei välttämättä aina tarvita sitä, että mä menen tuonne kurssille tai koulutukseen, vaan se, että mä alan esimerkiksi nyt Pepin kanssa vähän tässä tekee yhdessä töitä. Tässähän sitä osaamista kehittyy koko aika.
Ja tämä joskus tuntuu, että se jää niin kuin huomaamatta, ei oivalleta sitä, että siinä tekemällä omaa työtä ja vastaamalla vähän uusiakin haasteisiin, mitä siihen työhön liittyy, niin siinähän me opitaan älyttömästi. Ja itse esimerkiksi on ollut aikoinani kaupan kassalla asiakaspalvelukokemus, erilaisten ihmisten kohtaaminen, todella hyvää oppia, mutta se oli myöskin sellainen paikka, jossa työyhteisö oli ihana. En voi mitään muuta sanoa kuin, että siellä oli upea esihenkilö ja upeat työkaverit ja se oli todella opettavaista aikaa. Kaikki oli kiinnostuneita siitä, että toinen kehittyy ja että siellä ihmiset voi hyvin ja se oli niin kuin sillä ihan lailla. Älyttömän hienoa toi, että sä oot varmaan totakin taitoa tarvinnut tässä nykyisessä tehtävässä Kyllä. esihenkilönä, että miten hyvässä työyhteisössä on toimittu. Kyllä, joo ja siellä oltiin tosi jotenkin, siellä huolehdittiin, että kaikki saa koulutusta ja vaikeat asiat käytiin niin kuin ihmisten kanssa lävitse. Et siinä on ollut niin kuin tosi monta sellaista ja kyseinen duunikin oli sillä alalla, että nykyisessä duunissa kun kohtaan kyseisen alan työntekijöitä, niin pystyn samaistumaan moneen, mitä siellä tiedät, tapahtuu. mitä siellä tapahtuu. Vaikka jotkut asiat on muuttunut, mutta jotkut asiat on edelleen samankaltaisia. Kyseinen työ on hyvin samankaltaista vuodesta toiseen, ainakin se niin kuin core-osuus siitä. Joo. Tietyt asiat muuttuu, digitaaliset välineet muuttuu, mutta kyllähän niin kuin kaupan kassa työ monilta osin säilyy. Puhutaan osaamisesta siksi, että voi tehdä myös osaamispohjaisen CV:n. Että jos edellisestä koulutuksesta tai työkokemuksesta on vierähtänyt vähän aikaa, niin silloin kannattaakin siihen työnhakuun lähteä sen osaamisen kärjellä. Ja siihen se semmoinen niin kuin, kaverin kehuminen ja muu on tosi tärkeää. Sitten ehkä vielä nostaisin sen, että kun puhuttiin muutosneuvotteluista, niin silloinhan on se kriisitilanne. Ihmisen on vaikea ottaa vastaan ja sen takia olisi tosi tärkeää, että me muistettaisiin kehua siinä arjessa, mitä normaaleimmilla, mitä tavallisimmilla viikoilla niin kuin nähdä sitä toisen osaamista. Ja vaikka mä oon ollut sellaisessa paikassa, missä 3 tyyppiä kertoi tekevänsä hyvin samankaltaista työtä ja he oli niin kuin vähän sokeutuneet sille omalle osaamisellensa just sen takia, että he teki tiiviisti kolmen tyypin porukassa duunia, hyvin samankaltaista duunia. Ja he oli aivan sokeutuneet sille ja sitten tuli sellainen tilanne vastaan, että se tehtävä loppui. Kyseinen toimiala ajettiin alas sieltä ja he oli aivan, että mihin nyt voi työllistyä, kun he on vaan tehnyt tätä ja tuo tuossa viereinenkin tyyppi vaan tekee tätä ja että eihän mulla ole mitään erityistä osaamista. Ja tavallaan silloin se semmoinen kollektiivinen osaaminen oli muuttunut niin, että he ei ymmärtäneet, että se on myös heidän omaa osaamistaan, kun he on aina vaan siinä omassa kuplassaan siitä omasta osaamisestaan keskustellut. Ja se oli mun mielestä sen takia hyvä tämä, minkä mainitsit, että kenen kanssa voisit keskustella ja talouteen liittyen puhuttiin siitä, että kenen kanssa voisit puhua omista talousasioistasi. Nyt mä ehkä kysäsen sulta, että tuleeko sulle mieleen, kenen kanssa sä voisit jutella sun omasta osaamisesta, jos tulisi sellainen tilanne, että pitäisi ruveta pohdiskelemaan uranvaihtokuvioita. Mä lähinnä ajattelen, että jos kuuntelijat saisi tästä ideoita, että kenen kaikkien kanssa voi jutella omasta osaamisesta. No kyllä tietysti ensimmäisenä tulee mieleen, jos työelämässä on, niin siellä työpaikalla, että niiden omien lähikavereiden, työkavereiden kanssa, oman esihenkilön kanssa. Ja sitten jos niin toi, mitä sä sanoit, että oma työyhteisö saattaa olla vähän sokeakin sille omalle osaamiselle. Ja siinä mielessä myös se, että sitten ottaisikin sieltä jonkun ihan eri osastolta yksiköstä ihmisen, jonka kanssa. Ja mä ajattelen, että me ihmisethän halutaan luontaisesti auttaa ja tukea toisia. Että jos sulle tulee sellainen tilanne, että tuntuu, että on vaikea sitä sanottaa, niin kyllä siihen kannattaa pyytää apua vaikka niitä kollegoilta, jos olet työelämässä. Mielellään mä uskoisin, että työpaikoilla niin pienelle kahvihetkelle voisi lähteä ja niin tästä näkökulmasta keskustella sitten, että jos vaan vähän tunnetaan toisiamme. Se on vaikeaa hahmottaa sitä itse ja ehkä se lähikollegakin, se pystyy antaa ehkä erilaista palautetta ja tietoa, kun sitten se vähän etämältä joku työkaveri, jonka kanssa olet ehkä jossakin tekemisissä ollut, mutta et joka päivä olet tekemisissä.
Mutta musta tuntuu, että nykyään kyllä nämä meidän kaikki muutkin verkostot ja meidän muut tuttavat ja lähipiiri ja naapurit voisi olla ihan hyvä kohde ehkä antaa ainakin palautetta liittyen siihen semmoiseen persoonallisuuden ja vuorovaikutustaitoihin, mitä me nykyään työelämässä kyllä paljon tarvitaan. Et meillä täytyy olla se tekninen osaaminen siihen vaikka sen kassakoneen käyttämiseen ja tuotetietoutta, mutta me tarvitaan myös, no puhutaan esimerkiksi paljon tämmöisestä työyhteisötaidosta tällä hetkellä, että on just sitä taitoa, että miten mä toimin osana työyhteisön ja olen siellä jäsenenä, niin siitähän moni muukin pystyy antaa sulle näkökulmia ja palautetta kuin se ihan se lähityökaveri, joka tuntee sen työn sisällönkin. Niin se voi olla, että esimerkiksi elämänkumppani tai ystävät näkee sitten erilaisia kulmia susta ja sitten jotenkin mä ehkä tätä ajan myöskin sen takia takaa aina, että mistä voi pohtia sitä ja kenen kanssa voi omaa osaamista pohtia, että jos mietitään vaikka TE-palveluita, jossa tehdään kartoituksia. Se aika on aina kovin lyhyt, joten on ehkä parempi, jos sulla on jotain mukana jo valmiiksi viedä sinne. Ja kannan kuitenkin aktiivisesti huolta esimerkiksi suomalaisten kokemasta yksinäisyydestä ja semmoinen niin kuin näkyväksi tulemisen kokemuksesta ja kannustan just sen takia, että jos ei pysty heti vastaamaan, että kenen kanssa voisin jutella osaamisesta, niin miettimään, että onko joku sellainen porukka tai ryhmä, johon voisi mennä matalalla kynnyksellä mukaan. Uskallan väittää, että aika paljon on sellaista esimerkiksi järjestöjen järjestämää toimintaa, mihin voisi mennä mukaan. Ja tavallaan siinä, kun mietitään vaikka näitä työyhteisötaitoja, niin kyllähän niin kuin harrastusympyröissäkin tulee ne vuorovaikutustaidot yleensä aika, tai vapaaehtoistyön niin kuin ympyröissä tulee aika hyvin. Nehän vahvistuu, nehän on mielettömän hienoja paikkoja, niin vahvistaa niitä vuorovaikutustaitoja, just se meidän muu elämä. Se ei tapahdu pelkästään siellä työelämässä sitten. Niin me ollaan psykofyysis-sosiaalisia kokonaisuuksia ja kaiken lisäksi vielä se, että työhän on yleensä vain yksi osa meidän elämää ja työurahan on yleensä semmoinen, missä on monta eri pistettä. Että vaikka joku työ loppuisikin, niin yleensä siihen tulee jotain. Jotain jatkoa tulee sitten, niin, kyllä. Että ei me nyt ihan loputtomasti olla siellä tyhjiössä ja jotenkin puhuttiin esimerkiksi talouteen liittyvistä huolista ja kriiseistä ja aikaisemmin puhuttiin niistä muutenkin kriiseistä, niin että kun aina tulee uusi aamu ja se päivä jotenkin aina menee ja sitten esimerkiksi jos mietitään vaikka työnhakua, niin et sä kyllä laadukkaasti 10 tuntia päivässä työnhakua tee. Et varmasti, se on ihan totta. Et jos mietitään sitä, että mitä kaikkea on työnhaku. No, piilotyöpaikoista puhuttiin, että kavereiden kautta on semmoinen yrittäjämaailman vitsaus, että ensimmäiset asiakkaat on friends, fools and family. Ja se on joku tämmöinen hyvinkin jenkkityyppinen ajatus. Joskin se on varmaan sillä lailla ihan sovellettavissa, että työnhakuunkin. Että ensin kannattaa kysästä perheeltä ja ystäviltä. Ja sitten vähän laajentaa sitä hakemista, vähän katsella ympärilleen. Silmiä kannattaa varmaan pitää auki ja korvia myös auki, että seurata mitä tapahtuu paikkakunnalla esimerkiksi ja mitä tapahtumia on, että voisiko päästä osallistumaan johonkin tapahtumiin, jossa saa lisätietoa sitten ja ehkä uusia ajatuksia. Ja jos kysyy työpaikkaa jostain itseä kiinnostavasta paikasta, niin mikä on pahinta, mitä voi tapahtua? Ei mitään pahaa voi tapahtua. Sulla voidaan sanoa ei. Niin. Hetken voi tuntua siltä, että apua. Olipas nolo juttu, kun kysyin. Ei, kun siellä jo voi tuntua, että olipas ihanaa, että kysyin. Ja nyt mä tiedän, että siellä ei nyt ollut. Mutta voi olla, että sitten joskus vielä jotain uutta tulee sinne. Niin, jos et sä nyt ihan... Mä olin rohkea. Jos et sä nyt ihan haistattelemalla mennyt sinne sisään kysymään, niin luultavasti sä oot jäänyt mieleen jo. Ja sekin on sitä verkostoitumista, että uskaltaa niinku kysyä ja uskaltaa tehdä itteensä tykö. Joo. Ja silloin, jos sä oot itse pohtinut ja ajatellut, että mua kiinnostaa oikeasti, sä oot voinut osata ehkä oikealla tavalla tuoda itsesi esille ja sä voit jäädä oikeasti myönteisesti mieleen. Ja sitten sä pääset kysymään myös, että mitä mulla pitäisi olla enemmän. Kyllä, sieltä voisi saada sitä tukea sitten tähän osaamisenkin hahmottamiseen. Eli tuo on oikeasti hyvä ajatus, että jos on kiinnostavia työpaikkoja tai yrityksiä tai tahoja, kenen kanssa ehkä voisi tehdä työtä, niin
rohkeasti sinne vaan viestiä. Niin, ihmisiähän käsittääkseni sielläkin kyllä, vaan on töissä. Ei voi ikinä tietää, että mikä se tilanne siellä on. Olisiko just siellä se tarve, että mietitään, että meidän pitäisi tehdä jotain muuta. Meidän pitäisi vähän muokata. Me tarvittaisiin apua, tukea jotakin erilaista ihmistä tänne. Niin, rekrytoinnin avaaminenhan on nykyään varsin kova juttu. Tuossa mainittiin jo muutamankin kerran se, että kun niitä hakemuksia voi tulla aika paljon, ne voidaan puhua 10, voidaan puhua pitkästi 200 hakemuksesta, jos avaa. Ja juuri sen tyyppisissä tilanteissa, että jos on vaikka pienempi yritys tai on yritys, jolla on kovasti arjessa painetta, joku kutsuisi ehkä vanhalla kansankielellä kiireiseksi, niin silloin se tavallaan se rekrytoinnin avaaminen voi tuntua tosi raskaalta. Ja juuri sen tyyppiseen tilanteeseen toi, mitä Saija kuvasi siitä, että voi ollakin, että siellä on mietitty, että tämmöinen avattaisiin, niin voikin yhtäkkiä istahtaa. Että kokeillaan ja katsotaan, niin. mitä. Joo. Et kaikissa paikoissa ei ole pitkiä, hitaita prosesseja. Tai sitten voi käydä toisinpäin, että hakee jonnekin. Menee aikaa, menee kuukausia. Saat ehkä siellä sun laastarisuhdetyöpaikassa, kun yhtäkkiä sun puhelin soi ja sanotaan, että no nyt meillä olisi tämmöinen homma tuuksella. Oletko vielä kiinnostunut? Niin. Joo, aivan. Ja silloin tavallaan se jalkatyö siihen suuntaan, että sua kiinnostaisi, on jo tehtynyt. Joo, olisiko sitten kuitenkin niin, Peppi, että tässä työnhaussakin, niin mitä niin erilaisimpia keinoja ja erilaisia suhteita me voidaan hyödyntää, niin sen parempi. Ja niin lähtökohtana myös se, että kaikki ei ratkea tänään eikä huomenna eikä ensi viikolla. Ja mä voin nyt tässä ehkä tehdä jotain toista, mutta samalla mä voin viritellä jo muitakin ja toivoa, että jos sieltä jotakin tapahtuu. Työnhaku on hyvä aloittaa yleensä vähän nopeammin kuin myöhemmin. Ja siinä on hyvä olla silleen etukäteen liikkeellä, että avoimin mielin. Joo, avoimin mielin. Yhdessä kannattaa tehdä. Kannattaa jonkun antaa lukea se sun hakemus. Joo. Saadaan sieltä ne esimerkkeksit pois. Ja pyydän niinku tietoa omasta niinku osaamisesta. Kysy toisten kokemuksia, että miten he on löytänyt sen työpaikan tai minkälaisia hakemuksia on kirjoittanut. Niin sitä kautta voi myös saada esimerkkejä toisilta. Ja jos mä nyt ehkä mietin vielä sitä, että kun tuntuu, että moni haluaa pitää lainausmerkeissä lomaa työsuhteiden välissä. Ja ymmärrän sen tosi hyvin, mutta ehkä kannustan tekemään niin päin, että mieluummin etsii ensin sen työpaikan ja pyytää sen aloitusta vaikka vähän lykkäämään. Totta. Kuin niin päin, että jättää hakemisen, koska se herkästi viivästyy sitten se uuden työn löytäminen. Joo, kun sitä ei voi tietää. Ei. Niin sitten kannattaa mieluummin tehdä niin päin, että kysyy siinä vaiheessa, jos ollaan tekemässä työsopimusta, että jos mä aloittaisin vasta vaikka viikon päästä. Harvassa paikassa aloitetaan enää silleen, että nonni, aloita huomenna. Näin on, että on ihan pakko aloittaa silloin. Ja eikä sitten semmoinen tulee vielä mieleen, että jos tekee näitä hakemuksia, on aktiivinen työhaussa ja tulee sitä ehkä tai sitä hiljaisuutta, että ei saa sitä tietoa, niin kannattaa ehkä myös pysähtyä itse miettimään, että miten niitä arvioit, missä on onnistunut, mikä oli semmoinen hyvä hakemus, mitä sanamuotoja oli hyviä. Että pitää myös sitä hyvää niin kuin nähtävissä itselle. Niin, ja sitten toteaa välillä, että no se työhaku päättyi. Vaikka se tuntuisi vähän hassulta, niin toteaa, että no tämä työhaku ei nyt tuottanut tulosta. Että tavallaan antaa itsellensä luvan sulkea myöskin niitä ajatuksissa auki olevia ovia. Joo. Ja miten sekin sitten ajatuksena, että ei se ollut mun paikka. Se ei ollut sitten sun tai mun paikka. Että työnhaku on kiinnostavaa, innostavaa, uuvuttavaa ja pelottavaa. Kyllä. Ja kaikkea siltä välillä. Opettavaista. Yksi työelämätaito on myöskin se, että osaa hakea töitä. Kyllä. Tämä on Työttömän ensiapupaketti podcast, joka liittyy Työttömän ensiapupakettiin, joka löytyy osoitteesta www.työttömänensiapu.fi. Hei, kiitos hirveästi tästä podcast-jaksosta ja kuuntelethan seuraavankin jakson täältä meidän podcastia. Palautetta saa laittaa info@tatsi.fi tai Tatsi ry:n Instagramin kautta. Työnhaussa
sattumalla on suuri merkitys ja sillä, että on oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Kiitos ihan valtavasti Saija Koskensalmi Mieli ry:stä, että olit tänään keskustelemassa työnhakuun ja muutosneuvotteluihin liittyvistä ilmiöistä ja asioista. Kiitos.